Oma Nokia. Nokian kattavin media. Toivottakaa tervetulleeksi illan juontajat Tiia Hasa ja Frans Åkerberg. Hyvää iltaa, arvoisat juhlavieraat. Toivotamme teidät lämpimästi tervetulleiksi juhlimaan 90-vuotiasta Mannerheimin lastensuojeluliiton Nokian yhdistystä. Juhliva yhdistys omaa pitkät perinteet nokialaisena vapaaehtoisjärjestönä ja eräällä tavalla symbolisesti me olemme nyt hyvinkin lähellä yhdistyksen alkulähteitä. Tuosta Heppakkaaren kulmalta lähtee Suurantelin tie. Ja vanhat asiakirjat kertovat, että juuri silloinen Nokia Oy:n johtaja Ingvar Suurander olisi ollut aloitteen tekijänä yhdistyksen perustamisessa. Kuluneen 90 vuoden aikana Nokian virrassa on virrannut paljon vettä ja yhdistyksessä ovat henkilöt ja toimintatavat vaihtuneet. Korkeasta iästään huolimatta tämä 90-vuotias on erittäin vireä, elinvoimainen ja ennen kaikkea aktiivisesti toimiva yhdistys. Tänään onkin siis oiva hetki hieman hengähtää tuosta arkisesta aherruksesta, nauttia tunnelmasta ja mukavasta seurasta, siis juhlia. Tänään iltana luvassa niin hengenravintoa kuin notkuvan juhlapöydän herkkuja ja aikaa on varattu tietysti myös seurustelulle ja toisiimme tutustumiselle. Vaikka juhla on tietysti arvokas, ei vieraiden kuitenkaan tarvitse jäykistellä. Tehdään siis tästä illasta mukava, viihtyisä, mutta rento juhla. Seuraavaksi juhlivan yhdistyksen puolesta viralliset tervetuliaissanat saapuu lausumaan yhdistyksen puheenjohtaja Leena Åkerberg. Tervetuloa. Hyvä juhlaväki. Suunnistuksessa sanotaan, että jos ei tiedä, mistä on tulossa tai ei tiedä, missä on, on ihan sama, mihin päin lähtee. Samat sanat aika ajoin pohdittavaksi sopivat hyvinkin erilaisiin elämän alueisiin, myös yhdistystoimintaan. Mutta meillä Mannerheimin lastensuojeluliiton Nokian yhdistyksellä nuo asiat ovat kunnossa. Vankan pohjan työllemme antavat kenraali Mannerheimin sanat 91 vuoden takaa. Työn päämääränä olkoon, että joka ainoa Suomen lapsi äidin kohdusta lähtien ja kautta koko kasvin aikansa saa oikeutetun osansa siitä hellyydestä ja huolenpidosta, joka yksinään voi laskea pohjan nuorten kehitykselle hyviksi ja hyödyllisiksi kansalaisiksi. Näillä tänäkin päivänä erittäin ajankohtaisilla sanoilla kenraali Mannerheim kutsui vuonna 1920 kansalaisia mukaan työhön lasten olojen parantamiseksi. Työ aloitettiin vaikeissa oloissa, jopa kurjuudessa. Uskoen kuitenkin kansalaisten yhteistyöhön, valistukseen ja lisääntyvän tiedonvoimaan. Tähän uskottiin Nokiallakin. Ja yhdistys perustettiinkin 20. marraskuuta 1921. Työtämme nokialaisten lasten ja lapsiperheiden parhaaksi ohjaavat liiton arvot ja päämäärät. Lapsen ja lapsuuden arvostus, yhteisvastuu, inhimillisyys, suvaitsevaisuus, yhdenvertaisuus ja ilo. Emme siis ole tippaakaan eksyksissä. Tänä päivänä Mannerheimin lastensuojeluliiton Nokian yhdistys on siis virkeä 90-vuotias. Meillä on kaksi avointa päiväkotia, yhdistyksemme lippulaivat, Tuutikki ja Täpinä. Järjestämme yleisöluentoja, kirpputoreja, tarjoamme lapsille konsertteja, teatteria ja kerhotoimintaa lapsista isovanhempiin. Viimeisimpinä aluevaltauksina ovat parina viime vuonna järjestetyt lapsiperhemessut ja Näsimentor Oy:n kanssa aloitettu yhteistyö. Listaa voisi vielä lisätä yhteistyöhankkeet Hämeen piirin ja Nokian kaupungin kanssa. Se, että toimintamme on tänä päivänä näin laajaa, ei ole mikään itsestäänselvyys. Yhdistystämme on kautta aikain hoidettu hyvin. Ja vuosikymmenten aikana vapaaehtoistyön ja talkootuntien määrä on ollut huimaava. Tälle työlle uskolliset ja sitoutuneet ihmiset, jotka jotkut jopa useammassakin sukupolvessa, ovat
luoneet hyvän pohjan sille, että yhdistyksemme on tänä päivänä juuri tällainen kuin se on. Ja että me voimme olla tästä yhdistyksestämme reilusti ylpeitä. Sitoutuminen ja uskollisuus ovatkin juuri ne asiat, jotka erityisesti haluan nostaa esille. Ilman niitä ei nimittäin työmme tänäkään päivänä olisi näin vireää ja laajaa. Yhdistyksen hallituksessa on tekemisen meininki, eikä työtunteja meille kaikille tärkeiden asioiden eteen lasketa. Tässä kohtaa kiitos kuuluu myös yhdistyksen hallituksen väen puolisoille ja perheille, jotka on aina valjastettu mukaan. Kiitos. Päiväkotiemme henkilökunta on osaavaa ja ammattitaitoista. Henkilökunnan sitoutuminen omaan tehtävänsä heijastuu positiivisesti niin lapsiin kuin heidän perheisiinsä. On onni ja ilo työskennellä yhdessä tällaisen porukan kanssa. Hyvät ystävät, olemme tänään halunneet kutsua meille tärkeitä ihmisiä ja toimijoita vieraaksemme. Kiitos kun olette ottaneet kutsun vastaan ja tulleet tähän juhlaamme. Meillä on tänään lupa ja syy osoittaa arvostuksemme ja kiitoksemme juhlimalla yhdistyksemme 90 vuotta jatkunutta toimintaa. Näiden sanojen myötä toivotan teidät lämpimästi tervetulleeksi juhlaamme. Tervetuloa. Oma Nokia. Nokian kattavin media.